Junnu! No! Hei! Hei! Pääsetkö ylös? Pääsetkö? Ootko juuri? Noniin. Noniin. Pitkä poika. Kuppikatte. Voi vittu, se on ihan. Nyt on hyvä. Onni. Kato se vielä uppoaa sinne. Tää! Oi ei. Ihan kivastihan se uppos sinne. Ei mulla oli huono kamera. Se kaatuu kohta katolle sinne. Hämärä. Pidä tiukana sieltä, tää kaatuu muuten katolleen tänne. Kuinka pitkään tätä kuvata tätä Kallilla oloa tässä? Me otetaan kaaresta pyykkyrän kautta tuolta puusta katosta kiinni ja tuonne. Kauan on ollut.